Hotelli- ja ravintola-alan työnantajat. Kaikkien EU:n työnantajien on noudatettava kansallisen lainsäädännön ja työehtosopimusten mukaisia ehtoja ja työoloja. Positiivinen työnantajabrändi auttaa sekä saamaan että pitämään osaavia työntekijöitä ja rakentamaan mainetta mieluisana työpaikkana. Tämä auttaa estämään työvoimapulaa ja varmistaa työvoiman riittävyyden huippusesonkien aikana. Työnantajan on tärkeää varmistaa työntekijöiden oikeudenmukainen kohtelu ja tukea heidän hyvinvointiaan. Tähän kuuluu sääntöjen ja standardien mukaiset palkat ja edut. Oikeudenmukaiset työkäytännöt ovat myös tärkeä osa positiivista työympäristöä. Katso lisätietoa Elan verkkosivustolta.